Mitä ollaan taas palattu tänne juurilleen, eli Mustavuorella Helsingissä, ja täällä on yllättävän paljon porukkaa. Vähän ylihopittaa ase, että saattaa olla, että menee enemmän tuohon istuskeluun tänään tää pelipää, mutta no, sen nyt näkee sitä. Monen voi tuosta vähän kuvata kansaa, mitä täällä on koolla, niin näihin tunnelmiin. Kokeile ihan huvikseen, kato jos ne toimii. Jos et sä tarvi... En mä niitä varmaan tarvi. Maasta kato, kun oli pullo sulle. Joo. Onks nää tää malli biakuulaa? Ei näy biakuulaa. Eihän tää vissi oo mitään. Ei. Onne, biakuulia. Totta kai ne. Ja sit mä ammun noin lottolippoa tyhjästi. Miten se lähtee? Ne lähtee kun suoraan. Ihan näitä. Eiks lähtikö osa vähän ylös? Pikkasen lähtee nääkin jopa, joo. Mutta kovaa lentää. Kuuluukin täällä. Niin. Kyllä se yks kuvaa siinä. Me en oppa muita kuvaamaan välillä, ei tarvi. Osa squadista lähti tosta kiertää tai metsää, ja siellä on jotain 2-3 vihollista odottaa niinku. On täällä jonkun verran, mutta ei ne ole lähellä. Ne on tuo kauempana. Paljon aikaa. Kuka tietää? Sitten oli 5 minuuttia.
kolme minä. Jos mä juoksen. Mulla ei ole enää resta, mä juoksen, mulla ei ammukaan. No niin, avasin hopin kahdesti. Ajattelin, että vähän viilaan tuosta hopin painasta pois, kun antaa liikaa hoppia minimiasetuksilla. Hopin painaja tippui tonne metsään ja nyt mulla on täällä tommonen risunpalainen hopin painaja. Kyllä tää nyt toimii tähän hätään ihan hyvin, että kotona sitten paremmin, joskus paremmalla ajan. Kiitän. No niin Napsa, missä me ollaan? Miltä tuntuu, kun joku on kamerakas naama edessä? Tuntuu väärältä. Väärältä? Joo. Miten se nyt silleen? No nyt se alkaa. Älä sä lähde. Mä tuun tästä peräs. Mennäkö! Tunne mennä. Asumaa! Asuma! Täältä kai kaikki. Se peli on. Näitä ei oo vissi enää. Ei taita ollut. Joo, peli on hyvä!